Tervetuloa kanavalle. Mulla onkin nyt harvinaislaatuinen vieras. Mä oon tässä pari vuotta yrittänyt saada Timo Haapaniemeä, toimittajaa mitäs kaikkea se onkaan, tuottajaa ja päätuottajaa ja niin edelleen, Maikkarilta niin, haastateltavaksi Zoomissa. Ja nyt se vihdoin sitten onnistui. Tervetuloa Timo Haapaniemi, velipoika Kirkkonummelta tähän Zoomiin. Are you listening? Kiitos paljon. Joo, tässä on ollut vähän kiirettä ja kiireet jatkuu, mutta ihan hyvä, että tämmöinen ajankohta tässä nyt järjestyy. Joo, hei, mitä sulle nyt kuuluu kaiken kaikkiaan niin kuin yleisellä tasolla, muuta kuin kiireitä? No ei, siis töitähän tässä tehdään täyttä häkkää nyt. MM-jääkiekko työllistää tosi paljon, kun vastaan oikeastaan noista MTV3 kaikista lähetyksistä, eli kaikista leijonien peleistä ja sitten noista välieristä ja pronssia finaaliottelusta, niin töitä riittää. Se on ihan mielenkiintoista kivaa työtä tehdä hyvän tiimin kanssa, ja meillähän on tietysti Simoren puolella kovat asiantuntijat, ja heiltä osittain tulee meillekin myös MTV3-kanavalle materiaalia. Mutta tietysti tässä oli vielä se hauskuus, että yksi MM-ralli osui tuohon päällekkäin. Mä oon siinä apulaistuottajana ja muutama yleisurheilukisakin, jossa lähetyksen valvojana vedän niitä tuossa ohi menen. Mutta ihan kivaa kiireistä työaikaa. Ei paljon ehdi ulkoilemaan eikä puutarhatöitä tekemään. Okei, mä teen sitten sunkin edestä puutarhatöitä, kun meillä on asunto myynnissä, niin, niitä tulee tehty. Tai sitten ja omakin tarpeeksi myöskin. Sä oot tuottaja vai oletko sä päätuottaja, tai mikä se sun titteli on siellä MM-jääkiekossa? Tuottajana, MTV3-lähetysten tuottaja, eli mä vastaan siitä kokonaisuudesta, suunnittelen ne lähetykset yhdessä tietysti meidän sisällöntuottajien kanssa, jotka tekee sen sisältöpuolen C-Morelle. Mehän käytetään C-Morin materiaalia, studioita ja muita, mutta sitten samoin myös teen sitä työtä, joka on paljon ennakkotyötä, että meidän ne ohjelmasuunnittelun kanssa ja sitten mainossuunnittelun kanssa. Mainosväkihän haluaa myydä niin paljon mainoksia kuin ikinä mahdollista näihin otteluihin, jossa on miljoona yleisö, parhaimmillaan 2-2,5 miljoonaa ja katsojaa, niin totta kai se on niin kuin mainosmyynnille ja koko MTV3 tuotannoille niin tosi iso asia ja hieno juttu saada olla mukana niin kuin asiantuntijoiden kanssa tekemässä hienoja ja hyviä lähetyksiä. Tähän mennessä kaikki on mennyt hyvin. Joo, oletko sä itse asiantuntija sitten jääkiekossa, tai tuletko sä väkisinkin puolittaisesta asiantuntijasta, kun sä oot sen koko tiimin ympäröimänä siellä? Kaikki suomalaisethan on asiantuntijoita jääkiekossa. Jokaisella on oma mielipide siitä, miksi leijonien peli ei suju, tai jos sujuu, niin mihin se perustuu, milloin mikäkin trappi on kyseessä tai muu. Niin, kaikkihan on asiantuntijoita omalla tavallaan, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että mä luotan meidän niin kuin Simorin asiantuntijatiimiin, ne on niin kovan tason tekijöitä, että niitä on hyvä kuunnella. Toki joskus voi olla eri mieltäkin heidän kanssaan, ja sehän vaan tekee sitä mielenkiintoiseksi sitä katsojien kannalta sitä lähetystä, kun on vähän erilaisia näkemyksiä. Onhan meillä asiantuntijoillakin osittain eriäviä näkemyksiä siitä, että mitä pitäisi tehdä tai miten peli sujuisi paremmin. Itse uskon siihen, että kun kisat nyt etenee, niin leijonien pelit paranee, ja tänä iltana Tanska vastassa esimerkiksi, niin uskon, että nyt on jo ihan erilainen peli-ilme. Toki torstaina puolivälierässä viimeistään sitten pitää olla tosi vahva ote, koska tappio siinä pelissä tietää sitten kesälomia siinä tässä MM-kisojen mielessä. Kyllä, kyllä, joo. Pystytkö sä katsomaan yhtään ottelua niin kuin siinä mielessä, että sä oot siellä tuottajana, niin jääkö sulla niin sanotusti näkemättä ne ottelut, vai voiko siinä sitten saman tien seurata, tai onko se vaan sitä työtä? Siis hyvin paljon sitä työtä on, mutta totta kai siinä tulee seurattu ottelu. Joku sanoi, että toinen on kivaa työtä, kun pääsee sitten vielä ilmaisiksi katsomaan kaikki ottelut ja hyvin niin kuin tiiviisti. Mutta eihän se niin mene. Kyllä joskus pahimmillaan silloin, kun oikein paljon jos tekniikassa tulee ongelmia, mainosten kanssa tulee ongelmia, tai siellä vaikka Nokia-areenalla nyt sitten niin kuin tulee siellä kenttäpäässä tulee ongelmia, siis vaikkapa niin, että joku
tämmöinen power break, katko tulee väärään paikkaan tai ei mennä tulla ollenkaan, niin siinä on niin paljon silloin tekemistä, että kyllä siinä se pelin seuraaminen jää vähemmälle, koska joutuu niin montaa eri asiaa hoitamaan siinä meidän lähetysyksikköön olemaan yhteydessä, parhaimmillaan katsomaan, että kuinka paljon ja mitä voidaan tehdä missäkin sekuntivaiheessa. Se on hyvin sekuntipeliä itse asiassa ne meidän lähetysten tekeminen. Et sekuntikellolla on siinä suuri merkitys silloin, kun lähetystä tehdään. Et kyllä se kaikki tekeminen ja siihen tuotantoon keskittyminen, oikeiden asioiden saaminen katsojille mahdollisimman hyvin, niin se vie niin paljon aikaa, että ei siitä välttämättä aina pahimmillaan jää kovinkaan paljon. Okei, joo. Mulla olikin tuossa seuraava kysymys näistä odotuksista Suomen suhteen, mutta kysyin sen verran, että sä et pääse nyt, tai onko sulla mahdollisuus päästä itse sinne Tampereen areenalle, Nokia-areenalle käymään, vai onko se vaan toimistolta ja kotoa nämä lähetykset? Kotoahan lähetyksiä ei voida tehdä, vaan se on nimenomaan Vallilassa. Meillä on nykyisin siellä nämä ohjaamot ja kaikki tekniikka ja nämä. Toki studio, yksi studio, se Leijonien pelin studio on siellä Tampereella, mutta en ehdi ikinä Tampereelle näissä peleissä, eikä se ole tarkoituksenmukaistakaan, koska minun tekniikkatiimi toimii Vallilassa, Maikkarin Pöllölaakson tiloissa, ja sieltä vedetään lähetys niin kuin kokonaisuus. Ehkä välipäivänä jonain olisi ollut mahdollisuus mennä jotain välipäivä Suomen välipäiväottelua katsomaan sinne paikan päällekin, ja olisikin ollut, mutta nyt on sitten osunut vähän niin välipäiviin muita näitä yleisurheilutöitä ja muunlaisia tehtäviä. Olihan viime vuonna, kun oli finaalipeli, niin oli kutsu yhden yrityksen, jonka hallinnossa toimin, siis tämmöisenä vähän niin kuin puolihallitusammattilaisena, niin oli katsomaan sinne sitä finaaliottelua ja jouduin kieltäytymään ja toteamaan, että kiitos kutsusta, olisi ollut kiva tulla sinne teidän kanssa, mutta pitää varmaan näille 2,5 miljoonalle suomalaiselle välittää täältä Helsingin silloin Pasilan päästä nämä ottelut. Eli en sillä tavalla oikeastaan tänä vuonna esimerkiksi ole käynyt kertaakaan Tampereella. Okei, joo. Mites minkälaiset odotukset sulla on nyt? Sä vähän jo sanoitkin ja vähän samanlaisia suuntia ja ajatuksia oli kuin mullakin, että Suomen peli vaan paranee koko ajan, ne hitsautuu yhteen enemmän. Ja nyt kun on helppo niin sanotusti helppo tanskaottelu tänään, ei ole paineita sillä tavalla, niin voi valmistautua sitten Kanada tai Tsekki-otteluun silloin torstaina. Niin minkälaiset odotukset sulla on? Niin kun, onko sulla toiveita tai ajatuksia? Vaan tänään. Leijonat tulee tuon tanskautteluun kovalla vauhdilla heti alusta alkaen, koska nyt pitää olla vauhti päällä ja uskoisin, että näin tulee käymään. Meillä tänään Seymourin studiossa arvioidaan tätä tanskapeliä myös hyvin tarkasti. Ja silloin kun se peli alkaa, niin silloin on selvillä jo, että onko se Tsekki vai Kanada, joka tulee puolivälierässä vastaan. Ja sitäkin analysoidaan siellä studiossa ja pohditaan vähän, että minkälaista peliä nyt Tanskaa vastaan pitää tehdä kohti sitä puolivälierää torstaina. Mutta uskoisin niin, että tänään kuitenkin Suomi voittaa tyyliin lukemin ehkä 5-1, 5-2, sitä luokkaa. Voi olla, että vähän suuremmallakin erolla, mutta ei ehkä mitään maalijuhlia siltikään vielä tule. Yllättävän hankala tai yllättävän vähän maaleja on tullut kyllä Leijonille. Et siinä niin kuin maalinteon viimeistelyssä on ollut koko ajan pientä hapuilua, mutta uskoisin, että tänään se paranee ja torstai-iltana sen on pakko parantua. Niin juu, mulla on oma veikkaus on tässä niin kuin extempore heitän vaan, niin 7-1 siitä syystä, että kun maalihanat aukeaa, niin sen jälkeen se lähtee liikkeelle. Toivon, että ei käy sillä tavalla kun Kanadalla Norjaa vastaan, että hävisivät lopulta sen sitten rankkarikisassa ja niin poispäin. Hei, millaisia kesäsuunnitelmia sulla on? Asiasta hypätään eteenpäin. Onko jo keritty semmoisia miettiä? Tämä tarkoitus on kesänä pelata golfia. Nyt on vasta ehtinyt reitsillä käydä pari kertaa ainoastaan, enkä pelaamassa ollenkaan. Mutta kesän aikana on yleisurheilua. Meillä tulee timanttiliigaa ja sitten tämmöistä Continental Tourin kisoja meidän kanavilta, lähinnä Seymourin puolelta nimenomaan tulee niitä, jotka vie minun kesän. Ja sitten tietysti jälleen kerran juhannuksena töissä
MM-ralli tulee silloin Keniasta ja niiden merkeissä, eli töiden merkeissä aika paljon menee, mutta on pari viikkoa kyllä onneksi vapaata tuossa heinäkuussa ja silloin varmaan lähdetään pojan poikien kanssa toivottavasti Legolandiin katsomaan ja semmoinen pieni irrottautuminen näistä kuvioista, mutta koko kesä menee käytännössä töitä tehdessä. Joo, se on aika kiva se Legolandi. Me käytiin silloin lasten kanssa aikoinaan siellä ja lastenlapset pääsi, olikohan se viime kesänä käymään siellä. Hei, pari kysymystä vielä. Sun poika Tomi on näkyvillä, niin sanotusti näkyvillä maikkarilla. Ootko sinä, Timo, ajatellut vielä, että sä voisit joskus olla ruudussa näkyvissä vai pysytkö se taustalla? Tai mistä se riippuu? Kyllähän se on monista asioista. Kyllähän mä tein sitä työtä varmaan yli 15 vuotta, melkein 20, ei nyt ihan 20, sanotaan 15-17 vuotta sitäkin työtä ankkurina tulosruudussa ja Huomenta Suomen lähetyksessä ja tein uutispäällikön tehtäviä ja monia muita. Mutta kyllä tämä on nyt aika luonnollinen hyvä vaihe tehdä näitä erikoislähetyksiä ja vastata niiden vetämisestä, olla niiden suunnittelussa mukana. Tämä on hyvin mielenkiintoista ja kivaa työtä, että en usko, että sillä tavalla niin tulosruutuun olen palaamassa, eikä ruutuun muutenkaan. Eikä mulla ole mitään kaipuutakaan siihen hommaan. Sitten tehdään sellaisia töitä, jotka kulloinkin on mielenkiintoisia ja kivoja, ja nämä on todella haastavia ja mielenkiintoisia tehtäviä. Et siinä mielessä pysyttäydyn näissä hommissa nyt, ja katsotaan sitten, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta ei ole mitään erityisiä suunnitelmia näiden suhteen. Tomihan ajautui itse asiassa aiemman tulosruudun tuottajan haalimana sinne töihin jo opiskeluaikana, ja hän on nyt halunnut jatkaa siellä ja jatkanut siellä toimittajana ja myös ankkurina sitten tulosruudussa. Ja hän tuntuu tykkäävän siitä työstä, ja hyvä niin. Se on monipuolista. Joskus ne aamulähetykset ja niihin heräämiset on aika rankkaa puuhaa, kun pitää kolmen jälkeen herätä ja lähteä töihin, siis aamuyöllä kolmen Joo. jälkeen. Joo. Niin, se on rankkaa puuhaa, mutta kyllä se siinä menee. Mutta nyt mulla painaa jo palaveri päälle, voidaan ottaa Okei. jossain vaiheessa jatkoanalyysiä. Ihan vaan, ihan loppukysymyksenä, että et sä haluaisi koskaan olla Simonen asiantuntijana semmoisessa Timo-paidassa, ei siis Tami-paidassa esille. En tiedä. Kyllä se on mukava. Meillä on muuten MM-rallissa myös erinomaisen hyvät asiantuntijat. Heidän kanssa on hauska tehdä, koska mä teen niitä studioita, varsinkin niitä ministudioita, jotka on näiden erikoiskokeiden välissä, niin ne on suurelta osin minun vastuulla noissa MM-rallilähetyksissä Simor Maxilla, ja niiden kanssa on kiva tehdä töitä, ja siellä on kyllä mielenkiintoisia juttuja, mutta en mä tiedä, mun asiantuntemus ehkä menee vähän muunlaisiin asioihin sitten kuin tähän, että ehkä se on sitten toisen tarinan aihe. Joo, toivottavasti tavataan tässä kesällä. Sä lupasit jo viime kesänä, että tavattaisiin golfin merkeissä. Kiittelen, Timo, sua kovasti, että pääsit lopulta kiireiden keskellä tulemaan. Ja pistäkäähän kanavaa tilaukseen ja peukuttakaa ja kommentoikaa alle Suomen menestystä ja menestyshaaveita teidän omalta osaltanne, mitä te meinaatte. Kiitoksia ja palataan taas uusiin aiheisiin. Moi. Kiitos ja tsemppiä. Moi moi.